Rauhassa vaan sitten, rauhassa vaan. Hoi! Muista mitä puhuttiin? Hyvä. Alkaa. Muista mitä puhuttiin? Vahvaa se. Hyvä. No niin, jalkoja meidän vaiholle kiinni, Keni. Vahvaa se. Vahvaa se, aja siihen. Tiedä, Ota jalkoihin. ja vie sun jalkoja. Pidä keskellä. Saat ottiin vaan. Vastaa alkaa. Muista mitä pointti! Pidä se maa! Hyvä! Vahvaa! Ottaa juttua! Hyvä heti! Hyvä! Just noin! Jalka pois! Hyvä! Ja Lauri, pidä paikallaan! Kierry selkää! Pää alta! Iso mennyt, Keni! Sinne selkää! Oikea kylki! Action! Kyllä karkiin! No se jalkojen varaa, Keni, ja tuu ylös sieltä! Tuu ylös vaan! Nyt on käsi! Ota käsi! Ylös vaan, hyvä just noin! Ylös vaan, Keinänen! Pidä kädet, jalat takana! Pidä jalat takana ylhäällä! Yleis ne jalat sieltä maasta! Noin! Tiukkaa vaan kiinni! Action! Älä päästä, pysy! Keinä selälle se jätkä! Muista Lauri happea! Otte ylös! Se jalat vaan käsi sinne! Hyvä! Sieltä se käsi! Ykkönen jälki! Ota se jalka siitä! Ota jalka pois! Pyöräytä selälleen, Keni! Pyöräytä selälleen se! Pyörä jalolla! Ota jalka sieltä haarevesta pois! Hyvä! Mene! Jalka hyvä! Pysy päälle! Päälle vaan! Suorita se jalat! Pois! Ei oo mitään, Keinänen! Ei oo mitään! Pidä vaan Lauri paikallaan! Hyvä! Pidä vaan Lauri paikallaan! Puoli! Kippaa vaan, Keni! Silta ja kippua! Hyvä! Hyvä! Jalat kiinni! Paina vaan rinnasta ylös! Kymppi! Aina päälle, Keinänen! Mitä nousta ylös vaan sieltä! Paina rinnasta itse syksyyn! Hyvä oli Lauri! Ja käätä toinen. Seppi ja Lauri. Älkää heltako kaidet. Ja matkoo se! Älä päästä! Älä kato niitä käsiä! Hyvä! Appereita kun tulee lähelle! Paro jalkoja, Keni, älä pidä käsi liian alhaalla! Älä pidä käsi liian alhaalla! Noin! Osu! Koukkuja! Orjuta! Ja se matkoo! Lauri yläkin vaan! Älä laita jalkaa korkealle! Ja se matkoo! Etujalka, etureiteille potki! Hyvä!
Jos saat polvii kohti korvii vielä. Yritä nousta enemmän rinnan päälle. Jatkuu! Ja avaa jalkoja. Ylös vaan, se antaa sulla auki, se antaa avata. Ylös vaan. Avaa jalkoja sitten. Tuo toista. Vasen jalan vaan. Älä puolista käsiä! Avaa sen jalan. Hyvä! Voittikaa! Se ylös vallatte sieltä. Siitä ne jalat kiinni. Ylös vaan! Jalattakin! Nice. Ylös vaan, Lauri! Älä anna jalkoja, no se ylös vaan!